Ah, on se niin mukavaa rentoutua kuumassa lähteessä Hot Springissä. Mut miksi mulla on vaatteet päällä? Mä en taas ajatellut yhtään. Mennäänpäs vaihtamaan vaatteet pelkkään pyyhkeeseen. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzardska ja tervetuloa takaisin Pokemon Alpha Sapphire Mono Psychic läpipeluun pariin. Viime kerralla me mentiin haastamaan Watson, Marvillen gym leaderia. Päästiin hankalista sähkötyypin ja sähköterästyypin Pokemoneista eroon. Pienellä kikkailulla ja mä toivon, että tämä seuraava gymi, eli Flannerin tuli gymi täällä Leverage Townissa, tulee olemaan paljon helpompi helpotus kuin mitä äskeinen edellisen jakson gymi siis oli. Layoutista näkyy, muutoksia on tapahtunut kolmessa slotissa, nimittäin ensimmäisessä, toisessa ja kolmanteen slottiin on tullut jopa uusi Pokemon, joten esitelläänpäs nyt nämä Pokemonit sitten, aloitkaen tästä uudesta tulokkaasta, eli Lunariitti, eli Lunatone. Safira eksklusiivi Pokemon, Ruby, Omega Ruby -versiossa siis saa tämän Solrockin vasta painoksi, mutta siis molempia hänen tähän läpipeluun ottanut vaan sen toisen niistä, eli Lunatonen, joka on, no, mä en kyllä osaa päättää, kumpi olisi parempi, Solrock vai Lunatone. Mä en osaa itse päättää, mutta joka tapauksessa meillä on nyt Lunatone. Special Attackeri siltä löytyy, mikäs Nature sillä oikein oli, se on Serious Nature. Ja sieltä löytyy Psychic, Rock Slide, Hypnosis ja Rock Polish -nimiset hyökkäykset, eli tällä setillä se nyt sitten painelee vähän pitemmän aikaa, kunnes tulee hyviä TM-iskuja, joita mistä opetetaan Lunariitille. Muuten se pärjää sitten vaan pelkällä psykikillä, että sen verran löyhä setti vielä näin alkuun, mutta eiköhän se siitä pikkuhiljaa parane. Sitten Taikuri, siitä on kehittynyt Alakazam, meikänään vähän räpeltänyt PK-heksillä tuon Pokemonin, että siitä sai tämän Alakazamin. Löytyy Psybeam, Confusion, Reflect ja Recover -nimiset hyökkäykset. Aivan järkyttävä special attack, 98, ja Alakazam on semmonen tehomylly, että se oli pakko saada, ja harvoin tulee niinku koskaan missään läpipelussa käytettyä Alakazamia, koska se on vaihtopokemon. Mä oon aina vältellyt vaihtopokemona, ja niinkaan kunnes sitten talouteen tuli toinen laite, jolla pystyi sitten vaihtamaan, mutta silti olen vältellyt kaikkia tämmöisiä trade-evoluutioita. Aikaisemmissa läpipelussa, missä on ollut trade-evoluutiot, niin en oo käyttänyt. En oo sanonut niitä silleen final-evoluutioja, esimerkiksi Silver, Soul Silver, Mono Electricissä, näille Magneton ja Electabuzz ihan loppuun asti siinä läpipelussa. Et sellaista. Sitten meillä on Porsion, josta on tullut Gardevoir, Kaunokki. Itse sieltä löytyy Psychic, Draining Kiss, Magical Leaf ja Calm Mind -nimiset hyökkäykset. On nyt erittäin nastaa saada meidän Psychic lineupissa full evoluutioita. Kolme kappaletta, kolme tiimiläistä jäljellä, mutta ikävä kyllä ne tulevat vasta läpipelun loppuvaiheessa, mikä on vähän nihkeä juttu, mutta sille ei mahda mitään. Meillä on kunniajäsenenä Eggie. Ja tämä Eggie sisältää Vynautin. Mutta se Vynaut ei tule tiimiin. Ja mä menin tarkistamaan PK-heksellä, että mikä sen nature on, ja se on Adamant Vynaut, eli siitä tulee aivan kammottava Vynautti, joten sitä ennen sen enempää miettimättä mennään Tuligymille. Ja tää on kyllä tosi hieno verrattuna Ruby Sapphire Emeraldiin, niin tämä on kyllä erittäin hieno. Tuntuu kuin oltais saunassa, ja tänään nyt on sitten saunapäivä. Mä en muista antaako noin kymmenkuidetyypit edes noita freshwatereita, mutta ne on kalosissa niitä. Ei kalosissa. Ne on niitä tuolla itsen Unovassa. Mutta täältä löytyy, au, nyt on kuumaa. Mikä polttaa niin paljon, kivoskivet vai? Kindler Cole. Kindler Trainer Class, nyt ei tuu mieleen mitä se tarkoittaa, mutta en vitsi enempää googlaillakaan kesken session, vaan painellaan menemään. Alakazam tarjoilee Psybeamia näille numeleille. Meidän boksut on reilusti ylilevelaantuneet, koska syynä on se, että mulla on vaan kolme Pokemonia tässä tiimissä, ja
sille ei mahda mitään, että on vain kolme. Siis tätä matkan varalta löytyisi Boink, mä nappasin sen, mutta mä en ota sitä tiimiin. Koska mä ajattelin rakennuttaa ihan kestävän tyyppisen Psychic-tiimin, johon nyt kuuluu sitten Gardevoir, Alakazam ja Lunatone. Että tässä on vielä Pokemoneja kyllä Psychic-boksuja pelissä jäljellä ja niitä ajattelin käyttää. Ja kuitenkin ajattelin myös välttää Pokemonien käyttämistä toista kertaa, eli jos Pokemon on jo esiintynyt kerran läpivelun aikana, niin mä pyrin yleensä siihen, että se ei esiinny toistamiseen, ja se pätee myös tämän Psychic-läpipelunkin kohdalla. Et esimerkiksi tästähän pelistähän löytyisi, mä pystyisin saamaan Galladen ja Claydolin, jotka ovat molemmat jo esiintyneet Mono Fightingissa, Diamondissa Gallade, ja Ruby Monochromeissa joskus aikoinaan esiintyi Claydol. Ja ne molemmat eivät siis ole tulossa tähän läpipeluuseen toistamiseen. Lunatone muistaakseni ei ollut mukana tuossa Monorock-haasteessa. Ellei nyt ihan väärin muista sitäkään väitettä, mutta mutta silti, vaikka Pokemonkin olisi esiintynyt kaksi kertaa, se johtuu siitä myöskin, että valitussa pelissä ei ollut tarpeeksi tällaista puksu-coveragea, mutta näissä uudemman sukupolven peleissä se coverage on tarpeeksi hyvä, että me voidaan valita erilaisia puksuja. Ja vaikka tämä on niinku kolmoskinen remake, niin mä mieluusti olisin lisännyt tähän itse omaehtoisesti generaatio kutosen Psychic-Pokemoneja, mutta koska niitä ei saa mulla tavalla kuin tällä Primal Kyogreen pistämisen jälkeen, kun tulee pieni expansioni näistä, pieni lisäyksiä tähän dexiin näistä muiden sukupolvien pokemoneista. Mut koitan pelin sisäisesti napata nämä pokemonit tähän partyyn, että kuitenkin tässä tiimissä nyt voidaan showcasea generaatio kutosen materiaalia esimerkiksi mega-evoluution muodossa, koska meillähän on Alakazamin megakivi nyt jo. Mutta meillä ei ole Megastoneja, koska me saadaan Megastone vasta vitoskymin jälkeen, eli siis minun isäni haastamisen jälkeen. Ja Meditite, tämä pitäisi meidän napata kyllä tässä Let's Playssä, eli Medicham on confirmed, mutta mihin noista neljäs, vitos vai kutoslottin se tulee, niin se on vielä mysteeri, koska en muista missä järjestyksessä viimeinen slide Pokemon, joka hommaan on sitten Meditaten kanssa. Mä veikkaan, että Meditite päätyy viidenteen slottiin tosta. Siis vasemmalla oikealla katsotulla viidentenä. Oh, but you're strong, too strong. No, se on hyvin huomattu, koska mun Pokemonithan ovat nyt sillä tasolla, että ei tarvitse grindia tehdä yhtään. Mutta boksuja pitää vaihdella, koska sehän sopii. Psychic ja Fire, mitä yhteistä niillä on? Mitkä ovat Psychic Fire-tyypin Pokemoneja? Niin, ainoa, mikä tulee mieleen tämän hetkellä, on legendaarinen Victini, vai onko se myyttinen Pokemon. Joka tapauksessa Victini, Psychic Fire. Ja sitten on Darmanitanin Zenmode, joka on Psychic Fire-tyyppiä. Et siinä on esimerkki Psychic Fire-tyypin Pokemonista. Ja mitä se antaa Psychickien, eli tämmöisiin psyykkojen, mitä se tuo mieleen. Täällä kymillä ei edes tuli Pokemon, oli Meditite ja sitten on Koffing. Että mikä tulisali tää on? Mutta mä ymmärrän, jos Numelit ja Slugmat on ainoa edustus täällä, niin se on vähän paha. Mä itse pelasin Omega Rubin läpipelkillä tuli Pokemoneilla joskus aikoja sitten. Eli oli Blaziken, Kamerupti, oli Torkoali, Rotom Heattia löytys ja niinku kaikki arsenaalissa piti käyttää. Siinä on Flanneri tuolla noin napapaidassa ja kaikkea muuta. Mutta me ei päästä hänen luokseen, koska meidän pitää mennä taas kuumille lähteille kävelemään vaatteissa. Niin märissä. Mutta eikö se täällä saunassa lämpene? Mä olin joskus lapsena kova poika saunomaan, että aina olitiin ylälautalla kovissa löydössä, mutta nykypäivänä, kun se niin saunassa tulee niin vähän nykyään käytyäkin, niin ei ole enää näin vanhalla iällä. Aska vanha olla. Ei ole tullut tällä iällä ihan hirveästi nää nautittua silleen saunomista, mutta kyllä saunassa on ihan mukava olla. Kyllä siellä on ihan kiva. Kyllä siellä istuu.
No minkä takia en saunu, olen muuttanut omilleni ja taloyhtiössä maksaa saunan käyttö, mikä on tosi typerä asia. Mä oon näissä striimeissäkin näistä asioista maininnut, mutta sen siitä sen enempää. Sä tulis se Kecleon. Kecleoni. Ja se on vähän omituinen otus, nimittäin se tykkää muuttaa sen tyypitystä perustuen siihen, mikä isku siihen tehdään. Tulee Shadow Sneak, ja se ei tee ihan kamalasti vahinkoa Lunariittiin. Ja sieltä tulee Color Change, muuttuu kivityypiksi, mutta se ei kauan tuoda kivityypillä mihtään tee, nimittäin täältä tulee toinen Psyvic. Nyt menen ihan mielenkiinnosta tarkistamaan vanhaa arkistomateriaalia läpipeluista, että kuka oli meidän viimeinen kivityypin Pokemon tässä tiimissä, koska sattumoisin se nyt ei jäänyt päähäni, että kuka se kuudes oli, koska mä muistan, että mä käytin yhtä ulkopuolista kivityypin Pokemon, ei niin kuin se oli. Niin joo, siinä oli Aggron ja Tyranitar siellä. Elikkä Rautarouva ja Bangiras olivat ne tiimiläiset. Jos nyt ihan väärin tiimiläisiä, niin muista, koska niin monta monojuoksua jo tehty, että tiimiläisiäkin on vaikea jo muistaa. Tämähän on nyt kuitenkin jo 15, että 3 jäljellä tosiaan tämän jälkeen, elikkä Ghosty, Fairy ja Ice. Huom, järjestys, missä ne mainitsin, ei ole se järjestys, missä ne tulen tekemään. Joten se jää teidän edelleenkin spekulaatioksi, että kuka kolmesta viimeisestä on seuraava. Mutta mä tiedän, mikä on seuraavana, se on tämä Kindleri. Enkä nyt lue hirveästi mitään dialogia, koska minulla on paljon parempaa sanottavaa. Kuin esimerkiksi se, että tässä oli logia. Numelihan se sieltä tulee ja Taikuri myös perässä. Daigudi näyttää Saibimin voiman. Me ei lähdetä hiilaamaan ollenkaan tässä in the screen, koska meillä kestää kuitenkin matka paikasta A paikkaan B, eli täältä sentteriin. Jotenka me käytetään vaan meidän, luotetaan meidän omiin kykyihin, näillä ylilevuisilla kolmikollamme tuhoamme Flannerin, joka on tuossa edessäni juuri nyt. Ja olisi erittäin soveliasta nyt hiilata tämä meidän tiimimme, ainakin Lunariitti, koska otti eniten penaltia kaikista boksuista. Taikuri voi starttaa tämän matsin, joten eiköhän me haasteta Flanneri. Täällä Flannerilla on vähän onkelmia pysyä niin kuin normaalina itsenään, koska nyt hän ottaa tämän salijohtajan homman vähän niin kuin tosissaan, ei niin kuin esittää. Nyt hän esittää, katsotaan miten hän esittää meille. Saunassa. Tää on aika kuuma neiti. Voisiko tehdä jotain, mistä vähän antaa löyly nyt vaan olla. Löylykivien vaan olla. Tervetuloa! Hei! Pioni Trainer! Teit hyvin, kun pääsit tänne asti. Niin mä olen tämän salin ylpeä salijohtaja. Tarkoita, että mä oon Planeri ja mä vedän täällä Jöötä. Sun ei ole parempi aliarvioida minua, koska mä oon lyhyen ajan vasta salijohtaja. Ja Vaari on näyttänyt mulle taitoja, joten mä demonstroin mun kuumia iskuja, jotka on täällä maalla lavarikessa hiottuja ja syvä henkää se haijaa, sä oot turpaas. Poltan sut elävältä, poika. Noniin, 40 liter Planeri ja me pistämme häneltä psyykkeet sekaisin. Planeri aloittaa Slugmalla. Ihan näin plot triviana, kun Arska saa ensimmäisen kerran pakallisen Pokemon-kortteja, ekan pakkaansa, boosteripakkaansa Pokemon-kortteja, sieltä tuli Makargo. Oli mun lempipokemon pitempän aikaa. Pidin Makargoa jopa ylivoimaisempana kuin mitään legendaarista Pokemonia, kunnes sitten tulin tajunneeksi, että Makargo ei ole kovin hyvä. Mutta se on silti edelleen ihan kiva Pokemon. Sieltä tuli sen S-sali Torkoal. Ja Torkoalia vastaan me mennään Morsiammella. Koska meidän powerhouset on vielä takana, niin ei oo mitään hätää. Level 28, että on kuitenkin tasoero, eivät ole sentään niin intensiiviset.
Jos me kalmaditetaan tää, niin me voitetaan ylivoimaisesti Flanneri. Torkoa selviää, sieltä tulee Sunny Day. Torkoa ei vielä omaa sitä drautta, joka sille suotiin vasta 7. sukupolvessa, mikä on nyt sitten nostanut Torkoalin tärkeisiin pöytiin, eli VGC-metan San Koreksi. Sunny Dayn tuojaksi. Tämä saikekki pitäisi hoidella Torkoali helposti. Pistetään vaikka Drainin pusu vielä siihen päätteeksi, niin Torkoali pyörtyy siihen. GG. Se oli siinä, se ei mahda meille mitään, ellei sieltä tule jotain erittäin vahvaa boksua seuraavaksi. Numel, no tuodaan Lunariitti. Pääsee meidän debutanttikin hakkaamaan salijohtajalta boksun. Tehdään se vielä Rockslidin kautta, koska tämä sali on kuitenkin niin helppo muutenkin, niin tehdään siihen vaan pikku penaltit ensin. Lava Plume tulee. Harvinaista, että toi Lava Plume on niin harvinainen isku nykypäivänä Sword & Shieldissä, kun Lava Plumen osaa ainoastaan nykypäivänä tyyliin Flareon. Ja sit siellä on muutama muu Pokemon, jotka sen osaa, mutta sille ei mahda mitään, kun Galar karsii Dynation Dexta porukkaa pois. Psychic viimeistään ja Numelin ja Flanneri on kaadettu suht vaivattomasti. Kiitos meidän ylilevuisten boksujen, joiden ei tarvitse levuttaa itseään ollenkaan seuraavalle gymille. Kai mä yritin sitten liian kovaa. Ei yritin, mäkin yritin vähän liian kovaa, eli tryhardasin tän salin. Musta on vasta tullut salijohtaja, ehkä yritin olla jotain muuta mitä en ole. Joten en tykkää... Kun en tykkää olla itseni, ei ihme, että Pokemonit menevät sekaisin. Kiitos, että opetit mulle näin yksinkertaisen asian ja ansaitset silti tämän. Me saadaan, olisiko tää Fiery Badge vai mikä tämä badge on nimeltänsä. Heat Badge. Muistinpa väärin. Heat Badge antaa meidän käyttää treidistä 50 levuisia Pokemoneja. Ja ne ottelevat meikäläistä, mutta mä en pysty treidaamaan Citralla, ei onnistu. Voimme käyttää Strenukkaa HM:nä ja me saamme tämän 50 overheatin. Laskee special attack ja tosi voimakas tuliisku. Ei kukaan päässyt käyttämään. Pistettiin kuitenkin vaan Sunny Day päälle ja se oli sitten siinä. Ja overhittejä se on meidän tiimistä kukaan, koska meidän tiimi ei opi mitään. Meillä on Move Pool Coverage vielä ihan löyhä, joten meidän täytyy luottaa meidän level up movesetteihin pidemmän aikaa. Flanneri oli siinä, ei siinä sen kummempaa. Ja sieltä tulee meidän rivaalimme Mei, jonka me tapaamme läpipelun lopussa, koska me joudumme haastamaan tämän rivaalimme lopputekstien jälkeen. Hän on nyt erittäin äimistynyt suorituksesta. Me saamme Go-kakkulat, jolla voimme lähteä tuonne aavikolle etsimään Claydolin, jota me emme ota tiimiin, koska Claydol oli jo mukana. Vaikka Claydolilla olisi etulyöntiasema voittaa Steven, eli meidän champion, niin mä olin sitten tehdä tämmönen vähän jännäksi meille kuitenkin, että mä ajattelin voittaa Stevenin ilman Earthquakea, maaiskuja. Mä ajattelin omin avuin voittaa. Katsotaan mitä siitäkin tulee. Nyt mä oon saavuttu Petalburg Cityin ja mä voinkin lopettaa tämän jakson numero 4 tähän kaupunkiin. Nimittäin ensi jaksossa minun täytyy haastaa isäni tässä kaupungissa. Isukkini testaa, että onko poika ylittänyt lyhyessä ajassa isukkinsa. Isukki on varmasti vihainen, kun poika ei seuraa iskän jalanjälkiä, jota niitä normaalityypin boksuja tiimiinsä, mutta isä, Girafarig ei oo täällä päin, ei vielä, eikä oo tulos tiimiin, koska käytin sitä jo. Oikein paljon kiitoksia, että katsoitte tämän kertaisen episodin, ja me nähdään seuraavalla kerralla haastamassa Norman meikäläisen faija tässä Pokemon Alpha Sapphire Mono Psychicissa. Nähdään ensi kerralla, se on mun puolesta, moro, Jens.